Ei patiralla, se olisi Tupeke jo ihan itse täällä ja kiva, että säkin oot siellä videon perässä ja nyt tässä olisi Phuketin avaaminen. Mulla on tässä vähän hässäkkää ollut, niin mä oon pitänyt hullua jännityksessä eli itseäni ja pitänyt tuossa muutaman päivän keittiössä koivukaapin päällä pakettia, mikä tuli Keijolle. Tämmönen. Ja tosta näkee, mistä se tuli. Joensuun moottoripaja. Sieltähän tämä tuli Keijolle ja mä voisin teidän kanssa tän unboxata. Mut mä kerron teille eka, mikä on Joensuun moottoripaja. Se on pajatoimintaa nuorille, että siinä opetetaan nuoria korjaa kaikkea moottorita, on sitten moponkaa ja autojenkaa ja vaihtaa renkaita ynnä muuta. Ja siellä on sitten ohjaajia, mitkä tekee hyvää hyvyyttä ja justiin haluaa nuorille antaa mahdollisuuksia. Nostan heille hattua ja kaikille terveisiä sinne Joensuun moottoripajalle. Sinne itse on heidän YouTube-kummi. Ja löytyy joemopa.fi ja sitten Facebookista Joensuun moottoripaja. Ja YouTuben lisäksi. Niin heiltä tuli jotain, ja kun heillä on kannatustarrojakin, esimerkiksi se lippalakkeja, mitä mulla on, on tää lippis, mutta tää on nyt vaan vähän likainen, niin likainen keke hikoilun jäljistä. Niin katsotaan, mitä tässä on, että mitä Keijo on saanut, niin näkee, niin mulla on rouva toi sakseksi, mutta revitään, niin se on aina kun olisi joulu joka päivä, kun saa repiä. Repiä juu, niin. Kiitos sinne Mikalle ja Hannulle kovasti. Oli vähän rankka viikonloppu, niin on nyt niin kuin kahtena päivänä vaan pötkötellyt sisällä, että kun ei ole päässyt paljon liikenteeseen. Elikkä, oho, täällähän on taravata. Vielä on joku. No niin. Nyt on tyhjä Phuketti. Aloitetaan tästä. Tästä näin. Tässä on komia kirja. Kirje tällään. Ja lukee morjest keke. Syysterveiset täältä Joensuun moottoripajalta. Ajattelimme lähettää sinulle pienen paketin pajan tuotteita. Piste, kiitoksia, että olet mainostanut meidän pajamme tupessa ja saanut valtakunnallista näkyvyyttä myös. Pajallamme on riittänyt monia eri projekteja ja moni nuori on saanut paljon hyvää oppia autorassauksesta. Aivan loistavaa. Tiedossa on ollut monta hyvää juttua, josta myöhemmin lisää kuulette. Olette myös seurannut Karaken touhuja, etenkin mitä on saanut tuolla budjetilla tehtyä. Kiitoksia. Toivomme sinulle ja perheellesi voimme ja jaksamme tehdään moottoripajan väki. Kiitoksia teille siitä. Tämä menee tänne säilytykseen. Laitetaan tonne, mutta tähän näille papereille parempi systeemi. Ja tässä on justiin näitä kannatustarroja, mistä mä oon puhunut. Niin pitää laittaa tuohon seinään. Laitetaan saman tien tähän seinään yksi, että näkyy mun liveissä. Ja näissä videoissa mahdollisimman paljon, että ihmiset saa tietoa ja näkyväisyyttä ja näkee, että nuorten asialla ollaan. Oho. Noin. Siinä on. Näkyy hyvin. Sitten kun aina on live, niin paremmin. Ja rintteriin. Sitten on moottoripaja.fi. Tässä on kerrotaan moottoripaja toiminta. Tää on
Ja muistaakseni tää oli Sini Arielin tekemä tää logohomma, mikä on, jos en väärin muista. Ja tässä on nämä kaikki systeemit ja mitä siinä on. On eri moottoripajan toiminta. Se on niinku valtakunnallinen, on eri kaupungeissa ja kunnissa on näitä. Ja sitten tuli iso tarra Joensuun moottoripaja, joenmopa.fi, tämmönen. Tää pitää laittaa talliin näkyviin tää. Kiitoksia. Ja tässä on hyvä, niin pitääpä muuten kysyä eräältä tutulta yrittäjältä, haluaako hän lähteä mukaan tähän teidän systeemiin. Dodi, laitetaan tää tohon. Tää käsi hellästi pestä. Ja Dodi, nyt löyty moottoripaja Pipo. Ja nämä kangaspipot on, mistä mä tykkään justi, että on sopivia. Kiitos paljon. Ja moottoripaja.fi avainnauha, kun mä käytän näitä just sen takia, kun muutama, siis yleensäkin avainnauha, ja muuten mä hukkaan aina avaimeni heti. Kiitoksia. Nämä on kyllä hienoja tämmötteet. Ja sitten on moottoripaja.fi, tämmönen puhelinrenkula, että saa niinku puhelimen perään. Ja tällä saat pidettyä kiinni tai sitten pysyy puhelimen paikallaan tällään. Nämä on kyllä mahtavia. Kiitoksia teille sinne ja kaikille pojille ja tytöille sinne. Että hienoa, että olette siellä ja teette ja opitte. Mä opin aikoinaan, isävainaa oli sairaseläkkeellä, niin oli sen mukana. Se ei pystynyt itse paljon tekemään. Se neuvo, istui vieressä neuvo, sanoi, että ota toi ja tee toi. Ja sitten kun meikäläinen mälvää ja vääntää ja lipeä on rystyset auki, ota ihan rauhassa, laske 240 ja kokeile uudestaan. Sillä, että kiitollinen saa olla isälle, että on opettanut paljon, kun musta ei ole koskaan kouluja käymään. Mä tykkään justiin niin kuin tehdä tollaan, niin kuin te teette. Niin. Mutta kiitoksia näistä paljon. Annan rouvalle toisen avaimen perän. Tää kaulanauha. Nää on kyllä mahtavia ja ihanan pehmeitä. Tää Pipo on kyllä kun nyrkki silmää sopii niin hienosti, niin sanotusti. Se, että se oli tässä. Ja sitten jos joku tarvii Ponentilta puhelinta, löytyy ponent.fi verkkokauppa. Sieltä saa koodilla tupekeijo, niin puhelimista -10 € pois. Ja muista tarvikkeista -10%, ja se oli koodilla tupekeijo. Ja ponent.fi löytyy sitten verkkokauppa. Mä laitan linkin siihen, ja sitten vielä tää joenmopa.fi. Laitanpa siihenkin linkin teille eka, niin löydätte sitten tässä videon kuvauksessa. Ja kiitoksia, että katsoit videon, tämän tärkeän videon meikäläisille ainakin. On niinku justi haluaa auttaa ja nuoret on lähellä sydäntä. Kun itse ollut joskus katumalla 70-luvun loppu 80-luku, niin meillä ei kovin hyvät lähtökohdat ole ja kovin montaa sieltä selvitty, mutta Alin kanssa me ollaan voittajia sieltä, että ollaan onnellisesti oltu työelämässä ja perheet on, niin siitä ollaan erittäin onnellisia. Ja meidän ystävyyttä ei riko kukaan, se on ihan varma. Mutta kiitos sulle, että katsoit tämän videon ja tärkeä juttu, muistakaa pitää itsestäni ja toistani huolta. Ei muuta kuin moikka moi!